Morjesta! Riftingin Corvetten työstämistä olisi taas luvassa tällekin videolle. Mennään taas vähän noihin lasikutuhommiin, oikeastaan tilanteen pakosta, kun ne nyt täytyy tehdä. Ja tässä on vähän semmoinen raskas pariviikkoinen ollut. On pitänyt oikeastaan kerätä motivaatiotakin monta kertaa uudelleen aika paljon tähän hommaan. Ja johtuu siitä, että kun asiat ei ihan mene niin putkeen kuin kuvittelisi tai se jälki ei aivan ole sitä, mitä toivoisi, niin mutta joo, se ilmenee tää kaikki tästä tällä videolla on tullut vähän vaihtelevasti kuvattua sitä, mutta katsotaan sitä lopputulosta tuossa videon lopussa, mitä saatiin aikaiseksi. Lähdetään kelailemaan videota eteenpäin. No niin, kaarihommat on nyt tässä pisteessä. Ne ei ole nyt ihan muutamaan päivään tuossa edistynyt, koska mulla meni oikeastaan koko viime viikonloppu näiden kanssa. Tässä on siis kaverilla oli tällaiset ZR1-lokarit ja tuossa viikonlopun aikana niistä yhdessä duunattiin sitten muotit. Ja mä niitä lupasin vähän viimeistellä ja irrottaa ne tosta ja katsoa kuin käy. Eli nyt mulla periaatteessa olisi mahdollisuus tästä tehdä sitten saada ne ZR1 loksut. Tuossa on myös takapäähän samat, eli tämmönen niinku korisarja. Joo, mä niitä jonkun verran jouduin vähän, ei ihan kaikki kohdat mennyt siinä putkeen sillä tavalla, että se matto tahtoi tuosta vähän niin kuin noista levitä niin kuin tyypillistä tapaa käydä. Jos ylöspäin yrittää laminoida, niin mä vähän niin kuin fiksasin niitä tuossa vielä eilen. Ja tässä kohtaa vielä tulee yksi jakopinta, samaten tuolta, niin ne pitää siihen tehdä ja muutenkin viimeistellä tätä muottia ja katsoa. Mutta tässä vaiheessa kannattaa jo irrotus tehdä ja katsoa, että se sitten lähtee. Niin se voidaan vielä niin kuin laittaa takaisin tuohon toi alkuperäinen loksu ja sitten tehdä jäykkärit ja sun muut vasta sen jälkeen valmiiksi. Eli nyt kun se on vielä vähän semmoinen fleksiibeli, niin se on niin kuin pitäisi olla helpompi irrottaa. Mutta joo, ajetaan nyt enimmät ainakin tosta ehkä rälläkällä jo niinku pois ja ruvetaan kokeilemaan irrotusta sitten. Tai tarkemmin ajatellen, niin turhaan me niitä tässä vaiheessa leikataan. Tästä saa helposti vähän semmoista vipuvartta, niin että pystyy näitä alkaa irrottelemaan. Ei leikata, aletaan vaan irrottaa nyt. Siitä se hiljalleen tulee. Täältä se on jo aika hyvin irti nämä pahimmat paikatkin ja reunat on tosta saatu irralleen. Tältä alueelta se vielä tuntuu olevan kiinni ja nämä nurkat on kuitenkin aika heikkoja, niin vedetään nyt tästä vähän sitä rälläkällä tätä ylimääräistä pois, niin saadaan noita muovikiiloja hiljalleen ja varovasti puristettua tuolta ulospäin, niin toivotaan, että se siitä nyt vapautus. No joo, viimein lähti toi loksu nyt tosta irti. Tää on vähän karmeen näköinen, kun täytyy putsata se ja katsoa, miltä se näyttää. Eli täältä vaikuttaa ihan todella hyvältä. Normaalisti nämä automaalit kyllä mun mielestä niin pitäisi kestää aika hyvin noita hartseja, mutta nyt ei. Ja ihan todella pahasti paloo noi maalit tohon kiinni. Voisi sanoa, että tää jonkin sortin
puolittainen epäonnistuminen kyllä, mutta pääasia, että kaverin loksut ne on ehjät. Nämä on ihan todella laadukkaita, sitkeitä tekoa. Maali on tässä kyllä entinen, mutta tämä nyt muutenkin oli menossa teippaukseen ja värinvaihtoon sikäli, että tuo maali ei ehkä ole merkityksellinen. Onneksi lähti ehjänä ja mutta joo, ei se aina onnistu. Ei se aina onnistu. En tiedä miten se näin. Joo, se varmaan olisi pitänyt joku irrotusfilmi siinä olla suojaamassa. Enkä tiedä, olisiko sekään sitten ihan sitä täysin suojannut. Voi olla. Mitäs sitten? No joo, muuttiin voi joutua kans jostakin kohin vähän fiksailemaan topcoatilla ja sitten ehkä lumputetaan sitä hiontavahoilla ja sun muuta. Mutta luulisin näin tässä vaiheessa, että tästä saadaan vielä ihan hyvä muotti. Mutta joo, oppiipahan tästä ensi kertaa. Sitten me aloitetaan seuraavaa. Toivotaan, että siinä olisi jotain nyt toisin sitten. Ainakin alustavasti näyttäisi, että kyllä sekin tiukas tulee olemaan. Eiköhän se ole sitten aika sama juttu. No tässä vielä vähän putsattuna muottia. Eli muutenhan tää olisi niinku tää pinta. Tämähän olisi ihan priima. En tiedä miten se tuntuu, että se tältä alueelta kans piti todella lujaa kiinni. Ja tietysti tuolta, mutta se oli jotenkin niinku alkuun jo irti sieltä. Ja tää alue tuntuu, että se piti ihan todella kovaa. Eli jostain tästä. En tiedä miten se tulee ja mitä toi maali nyt sitten olisi sitten. Voikohan se olla, että se on sitten jotain yksi komponentti maalia, joka ei hartsia nyt sitten kestäkään. No joo, ei sitä auta, jos märehtii nyt enää ihan hirveästi. Mutta joo. Siis muuten muotin jälki, niin tämähän on ihan tosi hyvän näköinen. No niin, toinenkin lähti irti ja aika lailla sama homma. Eli noi maalit tosta porsii pois. Pääsi, että lähti tääkin nyt ehjänä kuitenkin siitä ja eikä muottikaan niinku näyttää hyvältä. Muotti näyttää kyllä hyvältä, lukuun ottamatta tietenkin noita kohtia, jotka toivon mukaan lähtee siitä ehkä jollain asetonilla tai luulis, koska jos ne kerran ei kestä muutenkaan noita hartseja, niin se varmaan liukenee asetoniin ja sitä rataa. No seuraava steppi, ei tällä nyt muuten kiire ehkä olisi, mutta joo, eli tähän tulee siis jakopinta, samaten tonne päähän ja niillä siis saadaan tehtyä nämä taustalla olevat palat. Joo, ei toi missään tapauksessa muutenkaan. Ja samaten tuolla on toi kohta, mikä sinne taustalle pitää saada. Ei tällä nyt muuten varmaan kiire, mutta kaveri varmaan haluaisi tänne kesäksi maalaukseen ja teippaukseen nämä loksut, niin ja tietenkään näitä paloja ei voi tehdä, ellei mulla ole mallina noita alkuperäisiä loksuja, niin
No jatketaanpa nyt näiden muottien fiksailussa. Näissähän nyt on oikeastaan semmoinen tilanne, mikä oikeastaan tässä vasta nyt sitten niin kuin huomannut, että mikä olisi tietenkin pitänyt tajuta jo ehkä aiemminkin, että tässä kohtaa on vähän semmoista perspäästöä tällä muotilla. Onko tuossa naarmu? Ei siinä naarmu ollutkaan. Ja se ei ole hyvä juttu ollenkaan. Sitten varmaan semmoinen, niin kun se kappale tulisi kyllä ulos aina, mutta ei se pidemmän päälle ei ole kyllä toimiva ratkaisu ollenkaan. Eli se olisi pitänyt ehdottomasti tehdä muutenkin jaettuna täältä. Se olisi pitänyt tehdä jo. Eli tästä hommasta ei nyt kannata ihan hirveästi mallia ehkä ottaa. Mutta mä en oikein muuta keksi muuta kuin, että tässä vaiheessa siis tämmöisen mä oon joskus aiemminkin tehnyt. Niin se pitää tuosta sahata irti tää kulmaosa ja sitten me tehdään tähän päälle semmonen lippa samanlainen kuin niin tässäkin on, että se on sitten kiinni tosta pulteilla noissa takaloksuissa. Mutta joo, ei nyt ihan niinku siis oikein niinku ihan putkeen tää homma mene sillä tavalla, mutta mun on siis pakko saada tohon nyt takaisin toi lokari, eli tuosta se on pakko saada vielä tähän muottiin takaisin, koska tässä nyt on se jaettu kohta ja mun pitää se toinen osa saada tehtyä siitä, niin se pitää tohon vielä takaisin mennä. Ja mä sitä kokeilin, niin sitä ei niinku tähän nyt ilman väkivaltaa oikein enää edes saa takaisin, kun se on tällainen. Niin ei siinä, se ei auta. Lähdetään, mä ajattelin semmoista rautasahan terää ja sillä sen nyt sitten niinku sahata tuosta kahtia. Sitten puuilosta löytyy tämmöistä millistä pleksiä. Koitetaan siitä tehdä sitten semmonen niinku lippa, mitä vasten laminoidaan sitten se semmonen, no sittenpä näette. Täytyy lähteä nyt vaan työstään Alright. Ja työvälineenä meillä olisi nyt tällainen. No niin, suunnitelma oli siis tämä. Tuo täytyy tietenkin puristaa kunnolla, että siihen jää vaan se rautasahan mentävä väli ja muutenkin kasaan tää. Ja sitten vaan tehdään siitä semmonen kunnon lippa molemmin puolin, mikä jää sitten avattavaksi. No niin, näin se nyt etenis, eli tässä on siis tuosta pleksistä leikattu tuollainen palanen ja nyt tässä voi oikeastaan molemmin puolin tehdä sitten reunat sille ja saadaan se siitä irti. Toi tulee tonne päähän vielä. Ja nyt kun ei enää haluttaisi sitä hartsia tänne väliin rakoon menemään, niin ehkä sitten laitetaan jotain muovailuvahaa siihen. Joo. En tiedä nyt jaksanko kuvata tätä kovin paljon enempää, kun ei tämmöistä koheltamista viittisi. Oikein on motivaatiota nyt kuvailla. Pitää vaan yrittää saada tehtyä ja korjattua. Tää olisi tietenkin pitänyt tehdä siinä alun alkaen. Tuo jako tohon. Joo. Sellainen siitä tuli. Eli ja tietysti tässä voisi ajatella ja luulla, että mä teen niin kuin toisen puolen ensin ja poistan tämän millin muovin tuosta välistä, mutta en aio niin tehdä, vaan teen sen saman tien niin kuin molemmin puolin.
Ja sehän tietenkin tarkoittaa, että se puristuu tuosta millin tiukempaa. Se ei haittaa ollenkaan, koska tuo rako tuppasi menemäänkin vähän liian isoksi, eli en saanut sitä aivan niinku mitä tää nyt tän rautasaan terätään varmaan sen millin, kun sen sahasin. Ja sitten se rako tässä niin oli semmonen 2 milliä, niin se on varmaan aika hyvä sitten. Joo, ei siinä. Katsotaan mitä tulee. Löydään siihen mattoa ja hartsia. Siihen on nyt laitettu vähän lisää vielä paksuutta sitten ton jälkeen ja ennen kuin irrotetaan, niin laitetaan noille MKC ruuveille kohdistusreijät siihen, niin saadaan samaan paikkaan se vielä takaisin. Näköjään tän maalinjämän saa tästä aika lailla tällä tavalla pois. Mä ensin ajattelin, että ainakin viimeistä se lähtee tinnerillä tai asetonilla tosta sulamaan. Eli kun testasin rätillä vähän tinneriä tai asetonia, niin tää punainen väri lähtee tästä kyllä aika hyvin siihen sulamaan, mutta lähtee se nyt noinkin, niin saadaan noin sitten kiillotettua. Totta kai siitä tulee, se ei kyllä oo nyt ihan niinku, no kyllä siitä saadaan, mutta toi tommonen saumahan siihen jää, mihin pitää vetää joku teippi tai sitten toi vaha, muovailuvaha ja sitten lopullisesta kappaleesta totta kai siinä jälki on, mikä pitää sit hioa. Se on nyt sellainen. Tehdään tälle toiselle samat jutut ja sitten vielä hetkinen nämä taustapuolella olevat jutut. Niille pitää keksiä tossa nyt joku ratkaisu. No semmoset niistä nyt tuli. Eli näissä nurkissa on nyt tällaiset irtolärpäkkeet, millä saadaan sitten tehtyä noi taustapuolet ja ei siitäkään nyt toi jälki ihan kauhean hyvä tullut, kun pohjana oli se teippi, mutta tietenkään näkyviinhän ei sieltä jää. Mutta joo, niin kuin mä tuossa sanoin video alkuvaiheella, että oli vähän sellainen rankkaa ja oikeastaan voisi sanoa, että sen vuoksi, että piti keräillä kyllä tosi paljon motivaatiota aina uudelleen tähän hommaan. Tämä on tosi sotkusta ja rankkaa hommaa ja kun se ei niin kuin tahdo sujua aivan niin kuin kuvittelisi ja jälki ei ole ihan sellainen niin priima kuin sitä jotenkin toivoisi. Eli mä jouduin tuossa niin kuin monenlaista soveltaa ja säätää, eli tämä
totta kai olisi pitänyt tajuta se heti, että tämä täytyy tehdä jaettu muotti, tämä ylärima täytyy tehdä kokonaan erikseen tuohon. Ja kyllähän se sieltä nyt tuossa on niin pieni toi lippa, totta kai tulisi niin kuin kappale tulisi ulos sieltä aina vääntämällä, sen verran ne joustaa, mutta ei se pidemmän päälle, siinä ei montaa kertaa tarvi ottaa, niin se todennäköisesti se muutti sitten särkyy. Ehkä tää on vähän semmoinen työvoitto kuitenkin, että siis pääpiirteissään nämä isot linjat tässä, niin näähän on ihan priimaa silleen, että ne on täsmälleen kyllä niin hyvät kuin mitä se loksujen pinta alun perin oli, eli tavallaan ihan niin kuin siinä mielessä maksimisaavutus, ja siellä on vielä siistimistä, nämä tuntuu lähtevän aika hyvin pois, ja noita loksuja kun tinnerirätillä pyyhkäsi vähäsen, niin aina jäi punaista väriä heti, eli se on joku sellainen automaali tai mikäli maali sitten onkaan, mikä tuohon tinneriinkin liukunee heti. Se luulisi lähtevän niin kuin aika hyvin sitten näistä muoteistakin pois. Viimeistään asetonilla ja sitten ehkä vedetään jollakin lumppulaikalla sitä vielä vähän tossa. Ja joo, niitä on nyt jonkun verran siistitty. Mutta sellainen on nyt tää, ja laitetaan nämä muotit tässä kohtaa nyt sivuun vielä. Ei aleta niitä varsinaisia kappaleita tekemään siinä. Totta kai mä voisin heti parit loksut siitä koittaa ottaa, mutta tuohon lasikuituhommaan on motivaatio kyllä ihan nolla, ja sitä täytyy nyt keräillä vaan, ja muutenkin aika rasittavaa, kun toi jäi niin kesken toi turvakaarihomma. Eli siivotaan paikkoja ja jatketaan sitä kaarihommaa mieluummin nyt. Tehdään se loppuun. Ja siihen mulla onkin vähän uutta kuvioa sitten ensi kerraksi, niin luulen, että ensi kerralla jatketaan sitten siitä. Ja tässä vaiheessa vaan kiitokset ja ensi kertaa.